No niin, ensi viikolla tosiaan jatkuu nämä tehosten maskeerausjutut kautta kulttileffakäsittelyjutut. Ja tossa ennen ensi viikon maskeerauksia, niin ajattelin tehdä jotain vähän erilaisempaa. Että tossa kaveri ehdotti, että Ari, hei, miten jos teet tämmösen vaikka top 10 tai top 20 lempileffat listan näin, niin ne ihmiset, jotka ei tunne sua, niin saa ehkä sen listan avulla vähän sen niinku hahmotusta, että minkälainen tyyppi siellä sitten on niinku arvostelemassa, hehkuttamassa ja kritisoimassa elokuvia. Ja mä ajattelin, että hei, tää vaikuttaa aika hauskalta idealta, että tehdäänpäs vaikka tämmönen. Ja sitten myöskin tuosta ensi viikosta kautta ylipäätänsä tehosten maskeerauksista niihin liittyen, niin tässä alkaa pikkuhiljaa hahmottua niin kuin enemmän näitä eri aiheita. Että joulukuussa tosiaan piti olla pari tämmöistä tehosten maskijuttuja, ja niiden osia nyt ollaan saatu pikkuhiljaa modattua pariin uuteen videoon, että nämä tehosten maskiaiheet on löyty lukkoon, mutta ajankohdat ei ole vielä selvät. Mutta ensi viikolla tulee tosiaan uutta tehosten maskeerausvideota, joten eiköhän mennä nyt ihan suoraan asiaan, että tässä on mun top 20 lempielokuvat. Ja lista meillä starttaa numerolla 20. Juu, tämän mä pidän aika lyhyenä, koska me tuossa syksyllä, kun tehtiin noita Fake Win Halloween-videoita, niin yhdessä jaksossa tehtiin Basket Case-aiheinen maskeeraus, ja siinä samalla kerron, että tää Basket Case on eri syistä myöskin yksi mun lemppari P-elokuvia, ja tänä vuonna olisi myös tarkoitus tehdä ihan erikseen tämmönen Basket Case-trilogiasta niinku tämmönen jakso, ja tehdä sitten myöskin tähän trilogiaan liittyen pari tämmöstä tehosten maskeerausta, ja tällä listalla niin en viitti hirveästi näistä elokuvista spoilata mitään, tai koitan olla liikoja spoilaamatta. Ja varsinkin tässä pääskekeisin kohdalla, että jos tätä twistiä ei tiedä, niin en viitti spoilata. Vaikka kyseessä on aika kuuluisa B-kulttileffa, niin en silti viitti. Että jos et tiedä oikeasti yhtään mitään tästä elokuvasta, niin mene ihmeessä katsomaan. Että tää on just niitä elokuvia, että saa kokemuksena varmasti paljon enemmän irti, jos ei tiedä yhtään mitään. Koska tässä on hyviä tämmösiä what the fuck -hetkiä. Ja mä itse on vuosien saatossa oppinut vaan enemmän ja enemmän rakastamaan tätä elokuvaa. Tää sävy, hahmot, tehosteet ja kaikki, niin tässä on niin, tää eri tavalla säteilee sitä justiinsa, että tää on tehty rakkaudesta roskaan, ja ohjaaja Frank Henenlotter on hyvin mielenkiintoinen persona, ja sitä enemmän kuuntelee hänen tarinoitaan, niin se näkee, että joo, tää jätkä rakastaa roska-elokuvia, ja tää teki just sellaisen, mitä pitiikin. Ja jos on oikein ymmärtänyt, niin ohjaaja harmittaa se, että tästä tuli liian tunnettu elokuva. Että tää on todella monen amerikkalaisen niinku tämmösiä niinku roskaleffat lemppareita, ja enkä yhtään ihmettele. Loppupeleissä hyvin uniikki elokuva, ja jos tästä tehtäisiin niin kuin nykyään uusita versio, niin se olisi varmasti ihan täysin erilainen elokuva, että sitä tuskin basket-keisiksi tunnistaisi, että koska Frank Henenlotterin ote on kyllä loppupeleissä hyvin uniikki, että justi sitä, hänellä on sitä niin kuin sopivat määrät juuri sitä niin kuin hauskaa ja vakavuutta, ja no, Malignant-elokuvan ensi-illasta jo hetki aikaa kulunut, niin uskaltaa sanoa, että siinä elokuvassa oli sen verran hyvin pääskekkeiselementtejä, että toivottavasti se on niinku tarpeeksi. Että olkoon se niinku epävirallinen Basket Case-remake, että meidän ei tarvi nähdä Basket Caseista remakeä. Tämä on minulle yksi parhaita kasari B-kauhukalkkunoita. Ja sijalla 19 meillä on... En loppupeleissä ole mikään hirveän uskonnollinen tai henkinen tyyppi, mutta jokaiselle asialle niin kuin on oma paikkansa niin kuin hyvässä mielessä. Ja The Fountain on mulle niin kuin ohjaaja Darren Aronofskin niin kuin paras elokuva. Että tiedän, että tällä ohjaajalla on niin kuin iso fanikanta. Ja vaikka tämä Fountain pääsee mun lempielokuviin, niin en sanoisi itteni niin kuin Darren Aronofsky-faniksi. Että mulle herran toiseksi paras elokuva on The Wrestler, ja aikanaan tykkäsin aika paljon tästä Unelmien sielunmessusta, mutta se mua, mikä vähän häiritsee tämän herran elokuvissa, on se, että nämä on loppupeleissä hyvin yksinkertaisia elokuvia, mutta näistä herra itse puhuu kautta kohtelee näistä elokuvia kuin nämä olisi paljon monimutkaisempia, ja tarkoitan tämä sillä parhaimmalla mahdollisella tavalla, että nämä ei ole, ja kun mä itse ihastuin tähän elokuvaan sen yksinkertaisen idean takia, ja sitten kun myöhemmin sain kuulla, että ai, tää on, tätä kohdellaan, ja ohjaaja itsekin puhuu niin moniulotteisena ja tollaista, kun tää on jotenkin niin perustarina tarinan sisällä elokuva, ja tarkoitan sillä parhaimman mahdollisella tavalla, että en tarkoita kuulosta snobilta, koska tosiaan kuten sanoin, että mä silloin kun tää leffa tuli, niin mä ihastuin tän yksinkertaisuuteen. Ja minä aistin tästä elokuvasta myöskin, että tämä on tarkoitettu tämmöiseksi niin kuin alun perinkin niin kuin semmoisi hyvin helposti lähestyttäväksi
kauniiksi tarinaksi, missä niinku sielu kulkee ajasta toiseen, että ja mä tykkään niinku tästä konseptista niinku tosi paljon, että on mies, joka koittaa löytää ikuisen elämän ja pitää rakkaastaan kiinni. Ja ennen sitä etsittiin tämän niinku nuoruuden lähteen kautta, elämänpuun kautta, ja sitten nykypäivänä lääketieteen kautta, ja tulevaisuudessa sitten avaruudessa matkataan. Niin, kuten tehdään näinkin lyhyesti sanon, niin tämä kuulostaa tosi simppeliltä, ja sitä se onkin. Ja mä tykkään siitä. Mä itse en ole mikään semmoinen niin kuin sieluun uskova ihminen, mutta se, että jotenkin tämän tyyppisissä niin kuin aikuisten lasten tarinoissa se toimii oikein hyvin, ja eikä tarkoitus mitään mollata tai mitään. Tarkoittaa sitä, että taas kerran parhaammalla mahdollisella tavalla, ja tämän kaiken kruunaa minulle Clint Mansellin uskomaton soundtrack, mikä on yksi mun lemppari soundtrackkejä. Ja 18 sijalla meillä on elokuva. Gods and Monsters on Bill Condonin ohjaama elokuva, ja Bill Condon ohjasi aikaisemmin muun muassa niin Candyman 2, joka on Clive Barkerin luomus, ja selkeästi Bill Condon ja Clive Barker tulivat hyvin keskenään toimeen, sillä Clive Barker on tuottanut tämän Gods and Monsters draama-elokuvan, joka kertoo ohjaaja James Whalen viimeisistä päivistä. James Whale oli ensimmäisen Frankenstein-elokuvan ja Bride of Frankensteinin ja muun muassa Näkymätön mies-elokuvien ohjaaja, ja tämä kertoo justiinsa tarinaa miehestä, joka teki erilaisia suosittuja elokuvia aikana, jolloin ei saanut olla erilainen. Ohjaaja James Whalea esittää Ian McKellen ja hänen apuriaan esittää Brendan Fraser, ja minulle henkilökohtaisesti tässä on heidän molempien parhaat roolisuoritukset. Kun katsoo molempien ohjaaja Bill Condonin ja tuottaja Clive Barkerin filmografioita, niin näkee kyllä, että minkä takia tämä aihe puhutteli heitä molempia. Ja tässä on juuri oikeat ihmiset oikeaan aikaan ollut tekemässä tätä elokuvaa. Ja mä itse rakastan todella paljon näitä klassisia Universal Monster-elokuvia, ja niistä melkein tämän listan voisi täyttää niistä, ja sen takia koitin vähän hillitä itseäni, että joo, tällä listalla on yksi Universal Classic Monster-elokuva, ja tämä Gods and Monsters on semmoinen, mikä kuvastaa tätä aikaa niin hyvin, ja antaa myöskin hyvän näpäytyksen justiinsa, että minkälaista se meininki oli, kun tohon aikaan tehtiin noita, ja sitten myöskin niinku seuraukset, että sehän on myöskin tunnettua, että eri syystä myös Bela Lugosi, kun meni tämä hirviöbuumi meni ohi, niin hän jäi vähän niinku viittavalle työttömäksi, ja sitten meni tekemään Ed Woodin kanssa elokuvia ja niin poispäin. No toi noin karkeasti sanottuna, mutta ymmärrät varmaan, mitä mä tarkoitan. Tässä on myöskin hyvin muistettu se, että miten ensimmäinen maailmansota vaikutti eri ihmisiin, muun muassa justiinsa ohjaaja James Whale, ja meistä jokainenhan on oman aikansa tuote, ja tässä näkee yhden niin kuin tuloksen ja miten tämä niin kuin oma menneisyys, aika ja paikka vaikuttaa. Ja tässä käy niin säälistä tätä ohjaaja, joka antoi niin paljon studioille ja kauhufaneille ja ei saanut lopulta sitten semmoista kunnollista hyväksyntää kautta rauhaa itsensä kanssa. Rakastan vanhoja kauhuelokuvia, mutta totta kai tosielämän kauhut ovat ne pahimmat, ja tässä on hyvin liikuttava elokuva, mikä on täynnä vanhaa klassista kauhua. Suosittelen. Ja sijalla 17 meillä on elokuvaa. Juu, jatketaanpa se listaa James Whalella, että tosiaan Näkymätön mies on yksi näitä mun, tää on se mun lemppari näistä Universal Classic Monster-elokuvista, että hyvin lähellä on, ettei James Whalen Frankensteinin tai Bride of Frankenstein ei pääsisi tälle listalle, mutta tää on mun mielestä se ensimmäinen James Whale-elokuva, missä näkyy hänen tyyli puhtaasti, että eka Frankenstein mentiin aika tietyltä alueelta niin kuin studion ehdolla, mutta tässä näkyy, että on selkeästi enemmän vapaat kädet, mutta silti on vähän se sitten pidätelty, koska Bride of Frankensteinissa näkyy, että silloin ei ole paljon James Whalea pidätelty, ja tarkoitan siinä hyvällä tavalla. Ja tämä näkymättömyysjuttu on aina mua kiehtonut lapsesta asti, ja sitten kun lapsena kun näki King Kongia ja tollasta, niin todella uskomattomia tehos, että ei meinannut usko, miten ne on tehnyt nuo ja nuo jo tohon aikaan, niin jotenkin vaan pelkästään, kun lapsen näki tämän näkymättömyystehosteen, niin se vielä enemmän niin kuin ällistytti, että miten ne on ton tehnyt. Ja wow. Niin, ja tässä näkee myöskin, niin kuin, että
tämä ei ole pelkästään niin semmoinen yhden gigan elokuva. Että tohon aikaan tämä otettiin tosi vakavasti. Ei luotettu pelkästään siihen yhteen tehostekikkaan, vaan tämä päähahmo, jota esittää Claude Ruins, niin hänen ääni kautta performanssi on aivan hemmetin hyvä. Ja sitten nämä hahmot on tosi hyviä. Kun tässä kuitenkin mennään oman aikansa elokuvaksi aika synkille vesille, että osaa olla niin yllättävän synkkä kautta tyly, niin tähän on lisätty mukava määrä huumoria, ja siitä James Whale tuli tunnetuksi, että hän teki kauhuelokuvia, mihin laitettiin yllättävän paljon komediaa, ja suuri osa näistä komediajutuista toimii niin kuin edelleenkin. Mä rakastan yli kaiken tätä elokuvaa, ja sen takia mulla on soft spotti niin kuin tämän elokuvan ansiosta näille näkymätön miesjutuille, että esimerkiksi Paul Verhoevenin Hollow Man on elokuva, mitä monet tykkää haukkua, mutta mä en tykkää termistä guilty pleasure, mutta se on näitä minun guilty pleasureita, ja tämä uusin näkymätön mieskin, joka tuli teattereihin pari vuotta sitten, niin tykkäsi siitä myös tosi paljon. Ja siellä 16 meillä on Ruby! South Park on mun lempisarja, niin se ei ole mikään yllätys, että Trey Parker kautta Matt Stone elokuva on tällä listalla, että nämä jätkät ovat Cannibal the Musicalin lisäksi tehneet myöskin elokuvat Orgasmo ja Team America, ja totta kai lähiaikoina on tullut sitten myös näitä tunnin mittaisia South Park-elokuvia, ja hyvässä mielessä niitä en laske niin kuin siihen näiden jätkien niin kuin elokuvalistalle. Ja Cannibal the Musical on Trey Parkerin debyyttiohjaus, ja tämä on myös samalla sen opiskelijatyö, että oliko tämä peräti sen päättötyö, ja herran jestas, että miten on vakuuttavaa jälkeen, että jätkää itse, että Trey Parker siis niin kuin ohjaa, tuottaa, käsikirjoittaa, se on musikaali, niin se on myöskin tehnyt niitä laulujen sanotuksia, laulaa, tässä on hevosilla ratsastusta ja muuta, niin hyvin kunnianhimoinen projekti, ja tää on yllättävän hyvin kasassa. Et tässä ainoastaan pari pikkukohtaa, missä pikkusen laahaa, mutta se, että mä oon oikeasti aika kateellinen tälle elokuvalle, että huhhuh, miten hienoa niin kuin debyytti jälkeä. Ja mä oon parilla videolla sanonutkin, että mä tykkään katsella musikaaleja, että minulla ei ole mitään niitä vastaan. Ja tää on minun ehkä niinku se lempparin musikaali, tämmönen hyvän mielen splatteri. Hyvän mielen splatter musikaali, ja kuinka usein pääsee sanomaan noin? Että splatter-kohtauksia ei ole niin sanotusti nykypäivän standardeilla niinku ns. Liikaa tai ei ole tarpeeksi, mutta sitten kun sitä on, niin nämä tehosteet tässä niin on yllättävän hyviä. Se, että tottuu tämmöiseen, niin kuin, että opiskelijaelokuvan kautta hyvin kotitekoisen näköiseen elokuvaan, niin sitten tämä elokuva niin kuin tehosteiden osalta kautta eri paikoin sitten yllättää. Ja tässä totta kai on myöskin semmoisia tiettylaisia vitsejä, mitä ei nykyään niin sanotusti saa tehdä. Niin mulla on totta kai hyvin paljon tunnesidosta tähän elokuvaan, että on pitkään kattonut tämän ja monta kertaa, ja tää on niitä leffoja, kuten varmasti niin kuin moni muukin leffa tällä listalla, että joka kerta löydän jotain uutta ja mä tuun tosi hyvälle tuulelle, kun mä katson tätä elokuvaa. Jos et tykkää niin sanotusti musikaaleista, mutta tykkäät splatter-elokuvista, niin tää on silloin hyvä paikka aloittaa. No niin, 10 lähestytään ja siellä 15 meillä on Lappi. The Story of Ricky on näitä elokuvia, joka oli minulle niin kuin amisaikana yksi ikimuistoisimpia leffakokemuksia, että olin nähnyt muun muassa Peter Jacksonin Bad Taste ja Brain Deadin, mutta Story of Ricky oli silloin niin kuin yksi erikoisimpia elokuvia, ja se on edelleenkin mulle yksi erikoisimpia elokuvia, koska en mä osaa oikeasti verrata tätä mihinkään muuhun. Tää on niin kuin, myös näitä elokuvia, tää on hyvin uniikki tapaus, ja yksi syy, minkä takia mä rakastan tätä elokuvaa, on siinä, että tää vois alkaa sillä tavalla, miten tää loppuu. Että en spoilaa tietenkään lopetusta, mutta kun katsot tää elokuvaa, niin hippaat kyllä, mitä tarkoitan, ja tämä on sitten myös niitä harvoja elokuvia, missä tämä niin sanottu maailmansisäinen logiikka ei mua häiritse. Se on osa tätä viehätystä, se on osa tätä huumoria. Hahmot on loistavia ja totta kai nämä tehosteet. Että tämä on yksi mun lemppari splatter kautta gore-elokuvia. Ja tämä on yllättävän verinen elokuva. Se, että kun jos ei tiedä yhtään mitään tästä elokuvasta ja lähtee tätä katsomaan, niin tämä oikeasti verisyys saattaa yllättää. Nämä jotkut tehosteet ovat törkeä hienoja, jotkut ovat sitten niinku kohteliasti sanottuna hyvin lutuisia. Mutta joo, tosiaan niin mä monesti kiinnitän huomiota tähän niin kuin maailman toimivuuteen elokuvissa, maailman sisäiseen logiikkaan, mutta jostain syystä se ei tässä niin kuin mua häiritse yhtään.
että tää vähän niinku toimii, miten sun sattuu. Ja ehkä se on siinä justiinsa, että tässä voi tapahtua ihan mitä vaan. Niin se tota elementtiä tukee hyvin, että mun mielestä tää on hyvin erikoinen pakkaus, mutta silti tää on hyvä kokonaisuus. Että nää kuitenkin monet hullunkuriset valinnat, niin ne palvelee tätä kokonaisuutta tosi hyvin niinku viihde-elokuvana. Että jos lähdet oikeasti yhtään enempää niin kuin ratkomaan tai miettimään tätä elokuvaa, niin silloin vaan, no, päätä särkee. Mutta juu, jos oot todellakin niin kuin B- ja kulttielokuvien ystävä, ja varsinkin jos tykkäät vähän astetta verisemmästä mätöstä, niin suosittelen suurella lämmöllä. Tää on niitä elokuvia tällä listalla, että ehkä tulevaisuudessa haluaisin tehdä jotain tämän tyylistä. Mutta toista samanlaista elokuvaa kuin Story of Ricky, niin ei pysty tekemään. Ai ai ai. Ja sijalla 14 meillä on elokuva. Ruby! Guillermo del Toro on yksi mun lempiohjaaja, ja se ei tuu varmaan hirveen isona yllätyksenä, ja minulle Pan's Labyrinth on herran paras elokuva, ja tää on ensimmäinen ja muistaakseni ainut elokuva, jonka on käynyt katsomassa 3 kertaa teattereissa. Että pahoittelut, jos unohan nyt jonkin näin, mutta tää on ainakin se ensimmäinen justiis, minkä on käynyt katsoa 3 kertaa teattereissa. Että 2006-2007 vuoden taitteessa, niin tää oli todellakin sellainen, mikä räjäytti mun tajunnan. Ja tää on ollut siitä lähtien minulle niin kuin eri tavoin iso inspiraation lähde. Ja kuten tuossa The Fountain-elokuvaa kuvailin, että aikuisten lasten tarina, niin tämä on vielä enemmän sitä näin, että ja tämä eri tavoin yllätti mut, kun näin sen, ja nyt kun katsotaan aina uudestaan, niin se on vaan ihailen näitä rohkeita valintoja justiinsa, että kun tämä, katsotaan paperilla tämä kokonaisuus kautta tarina kautta konsepti näin, niin tässä luulisi, että pelattaisi ehkä jopa turvallisesti, niin kuin, että keskitytään vaan näihin tehosteisiin ja maailmaan ja tollaista, mutta kun uskalletaan mennä niin kuin yllättävänkin tylylle ja rohkeille alueille, niin tässä on myöskin semmoista niin kuin, no, pientä kateutta myöskin tätä elokuvaa kohtaan. Synkkä, kaunis ja kieroutunut elokuva, ja tässäkin pitää korostaa tätä soundtrackia. Javier Navarreten musiikit ovat ihan törkeen upeat, että tämä Clint Mansellin tämä The Fountain soundtracki, niin myös Pan's Labyrinthin soundtracki kuuluu niihin, että kuuntelen jos sen viikoittain, niin kuukausittain. Ja ei varmaan hirveän iso ylläri ole, että tehosten maskeeraajalle tämä elokuva on niin herkkua. Just tämä tehosten maskeeraus kautta hirviöpuoli, mä niinku rakastan hirviöelokuvia. Nämä erilaiset maskeeraus, praktikaali, lavastusjutut ja design worki, niin hitto, että mä nautin tästä elokuvasta. Tämä on niin kuin herkkua silmille ja korville, ja on kattonut monta kertaa ja tulen katsomaan tämän monta kertaa uudestaan. Ja sijalla 13 meillä on Ruby! Uhrilampaat tuskin esittelyitä kaipaa, että Thomas Harrisin klassikkokirjaan perustuva elokuva, jonka on ohjannut Jonathan Demme, ja tämä on mun mielestä siisti tämmöistä elokuvaa vähän niin kuin tämä syntytarina, koska tämän elokuvan roolituksessa ja ohjaajan valitsemisessa oli niin paljon hankaluuksia, että oliko niin kuin, että sitä oikeaa tekijää ei, niin kuin per rooli ei meinannut vaan löytyä, että naispääosaan, miespääosaan, niin oli vaan niin hankalaa tämä roolitus, ja sitten ohjaajakin muistaakseni löytyi viime tipassa, ja mun mielestä siisti, että Jonathan Demme justiinsa löi tällä elokuvalla läpi, ja Demmehän oli Roger Cormanin tallissa aloittanut tekijä. Ja Roger Corman itse myös tekee cameon rooli tässä elokuvassa, mikä on ihan helvetin siistiä. Nuorena junnuna kun tän näki, niin silloin tykkäsi niinku eri asioista enemmän, tai niinku nuorena tykkäsi tästä elokuvasta niinku tosi paljon, ja nyt on oppinut vaan tykkää enemmän, ja nyt tykkää se tästä elokuvasta eri tavoin, että nuorempana niinku toi Hannibal Lecter varasti shown, mutta kyllä se nykyään vaan on tää Ted Levinen justiinsa, mikä itellä niinku on se, joka varastaa tämän shown, että jokin tämän jätkän justiinsa hahmossa ja ulosannissa on kyllä jotain niin uskomatonta. Juu, siis minulle tää on niinku lähes täydellinen elokuva, ja vuosien myötä tässä on oppinut arvostamaan enemmän ja enemmän erilaisia asioita, kuten kameratyöskentelyä, leikkausta ja niin edelleen, ja sitten kun hoksaa eri asioita, kuten esimerkiksi sitä, niin joo, Charles Napier on myös tässä. Jee! Ja siellä 12 meillä olla. Pip! Ruby! Elokuva 7 ei myöskään paljon esittelyitä kaipaa. Tämä on minulle David Fincherin paras elokuva, ja
uhrilampaiden tavoin tämäkin on myös syvä sukellus tonne ihmisolennon tälle mädäntyneelle puolelle. Ja se on näissä elokuvissa justiinsa kiehtovaa justiinsa, että mihin kaikkeen oikeasti ihminen pystyy. Ja se totta kai pelottaa ja ahistaa, ja sitten kun kuulee uutisissakin jotakin vastaavanlaisia juttuja, niin sitten alkaa vaan mielikuvitus jylläämään. Ylipäätänsä tämmöset, että mitkä voisi tapahtua meidän täällä meidän oikeassa maailmassa. Ja siinä tää elokuvat 7 ja uhrilampaat menevät vähän niinku iho alle. Ja sitten totta kai, kun näitä ajattelee, niin sitten eksyy katsomaan myöskin dokumentteja näistä aiheista, kuten esimerkiksi Jeffrey Dahmer ja noin poispäin, niin elokuvan 7 tämä idea, että tämä murhaaja käyttää tätä 7 kuolemansyntiä. Joo, tosiaan en viti hirveästi spoilata, ja varsinkin jos joku ei ole nähnyt elokuvaa 7, niin en halua todellakaan liikoja spoilata, mutta tämä on just niitä elokuvia, että tuntuu, että tätä ei olisi aikaisemmin tehty, mutta varmasti on, mutta ei osaa sanoa heti, että kuka olisi tätä 7 kuolemansyntiä käyttänyt elokuvassa niin hyvin kuin tässä näin, ja sitten on vähän myöskin, että no tietyt hyvät aiheet, niin niistä haluaa sitten etsiä myöskin, että hei, esitämpäs joku muu vastaavalainen, mutta tää on sitten niitä elokuvia, että haluanko mä oikeasti nähdä, kun tää 7 on niin henkilökohtaisesti niin täydellinen elokuva, niin haluanko mä sitten pakosti katsoa tästä samasta aiheesta jotakin heikompaa, että joskus on ne tietyt hyvät aiheet, mitä haluaa tonkia lisää ja lisää, niin tää 7 kuuluu mulle justiinsa niihin, että tää on nyt täydellisesti käsitelty, ei tarvi enempää. Ja siellä 11 meillä on Groovy! Ala-asteella mä en uskaltanut paljon katsoa erilaisia kauhuja ja toiminta-elokuvia. Totta kai poikkeuksia oli, ja Aliens-elokuvasta mä olin nähnyt pätkiä ja se tuntui vähän liian hurjalta, niin mulla kesti aika kauan ennen kuin mä uskalsin niin kuin katsoa Alien-elokuvia. Ja Alien 3 oli mulla se ensimmäinen elokuva, jonka mä katsoin kokonaan, sitten katsoin Alien Resurrectionin ja tykästyin näihin. Ja sitten kun kuulin, että ensimmäinen on tullut jo 70-luvulla, niin ajattelin, että no se ei nyt todellakaan varmaan niin hurja ole ja tollaista. Niin semmoisen niin kuin nuoruuden nokkavuudella ehkä vähän vähätteli elokuvaa. Ja sitten mä katsoin tämän Alien 1 ja mä olin niinku, että wow, että miten tää 70-luvun elokuva voi oikeesti olla näistä kaikista se parhaamman näköinen. Että Alien 1 jälkeen sitten katsoin tämän Aliensin kokonaan ja Alienskin on hyvä, mutta let's face it, ei se ole yhtä hyvän näköinen elokuva kuin tää ensimmäinen. Se, että tää on 70-luvun lopulla tehty, niin tää on edelleenkin ihan uskomaton saavutus. Tää ei ole kuitenkaan loppupeleissä millään megabudjetilla tehty, niin tässä niinku lavastus, tehosteet ja lähes kaikki niinku edelleen niinku holds up. Että tässä on ainoastaan 2 tehostetta, mitkä ei ole enää niin hirveän hyvän näköisiä, mutta tää, mitä tää elokuva näyttää, ja joo, tottakai ei saa takertua liikaa pintaa, mutta hei, elokuva on audiovisuaalinen kokemus. Niin. Mutta tosin sitä atmosfääri on ihan uskomaton tässä elokuvassa. Ja sitten totta kai tämä Alien, tämä Xenomorphin design, että sitten tutustui myöhemmin tähän H.R. Giger ja sen työhön, niin tämä ylipäänsä tämä design ja sitä happoa verenä juttu, niin tämä on varmaan ensimmäinen niin kuin semmoinen elokuva olento kautta hirviö, josta on ollut kateellinen, koska tämä on niin kuin lähes täydellinen monsteri. Ja niin kuin, ai että, tää on niitä justiinsa kauhukautta tieteiselokuvia, että en kyllästy ja paranee vaan kerta toisensa jälkeen. Ja no, sitten on ne pari pikkutehosetta siellä sitten vaan, jotka sitten kerro toisen jälkeen myöskin on enemmän, että hitto kun muuten täydellinen, mutta nämä pari tehosetta on vähän. Ja sitten meillä lähtee viimeinen puolisko ja kymppisijalla on tykkään Stuart Gordon elokuvista ja tykkään myöskin Lovecraftin teksteistä ja Stuart Gordon on tehnytkin ennen From Beyondia toisen Lovecraft-filmatisoinnin Reanimatorin, jota pidetään niinku yleisesti niinku parempana kautta yhtenä parhaimmista, mutta eri syystä niin From Beyond on minulle paras niinku ei pelkästään Lovecraft-elokuva, myöskin Stuart Gordon-elokuva. Ja juu, tiedetään, että Lovecraftin tekstin näkökulmasta niin tämä ottaa aika paljon vapauksia ja ei täytä tiettyjä kriteerejä ja bla bla bla. Ja verrattuna Reanimatorin tämä ei ole yhtä ehjä kokonaisuus, mutta jotenkin tuntuu välillä tämän elokuvan kohdalla sitten vähän liikaa takerrutaan siihen, että
niinku elokuvallisesti, jos katsotaan niinku tämmösen niinku käsikirjoitusoppikirjan mukaan, niin oo hiljaa ja koita nauttia tästä elokuvasta. Tää on hyvin simppeli idea ja niin poispäin. Että ei todellakaan pidä niinku yliajatella, että tää on niitä mörköelokuvia, joka antaa juuri sitä, mitä se lupaa. Että mukava simppeli kokonaisuus ja jumaliste tää body horror leffa niin pitää sisällään, niin no kuten kuvista näkyy, niin sellaisia maskitehosteita, mitkä ovat minulle sellaisia, että kiisselit tontilla koko leffan läpi. Mä veikkaan, että elokuva isoin kirous on siinä justiinsa, että kun tätä verrataan sitten niin moneen Lovecraftin tekstiin ja sitten ohjaajan aikaisempaan työhön, mitä pidetään parempana, ja sitten näiden tehosteiden osalta body horror -osastolta, niin tätä verrataan myöskin aika paljon The Thingiin, niin tällä on tosi paljon ilkeästi vertailukohteita, niin kattokaa tää oikeesti ihan omana elokuvanaan. Että juu, genre-elokuva faneille tarjoaa erilaista viihdettä, mutta jos etsit tästä semmoista niin sanottua monimutkaista tarinaa, niin et sitä tuu kyllä täältä löytämään, ja miksi ylipäätänsä sitten olit tämmöisestä edes etsimässäkään sellaista? Duh. Ja siellä näin meillä olla Pip! Joo, From Beyond-elokuvan tavoin, niin tälläkin kertaa niin ohjaajan aikaisempaa työtä pidetään niinku parempana kautta parhaimpana. Ja tässä tapauksessa ohjaaja on Clive Barker ja hänen aikaisempi kautta ensimmäinen elokuva Hellraiser, niin sitä pidetään niinku parempana. Ja totta kai itsekin rakastan yli kaiken Hellraiseria, ja se on mulle itsellekin melkein semmoista top 20 kamaa, mutta mä viihdyn tämän elokuvan maailmassa paljon enemmän ja tykkään näistä hahmoista enemmän. Ja tää temaattisesti myöskin puhuttelee meikäläistä niinku enemmän. Että kun tässä elokuvassa on tää Midiani, mikä on näin niin sanotusti erilaisten olentojen koti kautta maailma, ja ovat siellä turvassa sitten tämmöisiä niin kuin pahoja ihmisolentoja. Ja silloin kun mä näin tämän elokuvan nuorempana, niin mulla oli silloin semmoiset niin kuin goottivuodet menossa, että oli tukka pörhöllä kuin Kaija Koola ja Marilyn Manson -tyyliset meikit ja niin poispäin, niin tuossa iässä tolla luukilla, niin kuin tuossa elämänvaiheessa, niin pystyi samaistumaan tähän elokuvaan tosi paljon ja tähän Midianin kautta hirviöiden maailman kautta kotiin. Ja minun ymmärtääkseni se on vähän niin kuin tarkoitettukin tämä elokuva just sillä tavalla, niin kuin, että tuo niin kuin kuvastaa tuo paikka sitä niin kuin erilaisten ihmisolentojen kotia. Ja sitten jos on ollut tämmöinen niin kuin vaihe elämässä tuntee itsensä erilaisiksi kautta syrjäytyneeksi, niin helposti pystyy samaistumaan tähän näin. Ja tämä on niitä harvoja elokuvia, joka on tehnyt niin hyvin sen, että ihmiset ovat niitä pahoja ja sitten nämä hirviöt on hyviä. Että enemmän tämmöinen asetelma nähdään sitten tuolla niin kuin animaatioelokuvien osastolla, että on näitä hyviä eläimiä ja sitten pahat ihmiset näin. Niin. Ja sitten totta kai nämä maskeeraus- ja praktikaaltehosteet, niin ai, kyllä minä viihdyn tässä maailmassa niin hyvin. Ja 8. sijalla meillä on Green Mile on meikäläiselle ohjaaja Frank Darabontin ja kirjailija Stephen Kingin helposti paras elokuva. Tykkään näistä hahmoista tosi paljon ja näkee Story of Rickin tavoin, niin tämäkin on vankilaelokuva, johon saapuu Jeesus, että näköjään se on sitten niin kuin minun juttu. Se, miten tämä elokuva tutkii justiinsa erilaisia ihmisiä, niin se menee aina tunteisiin joka kerta. Ja tämä Michael Clark Duncanin esittävä John Coffey, niin se on yksi mun lempielokuvahahmoja kautta aikojen, vai pitääkö sanoa kirjahahmo, mutta anyway, niin tää on siis aivan hemmetin hieno hahmo, että ja tää elokuva justiinsa ja varsinkin lopetus on sellainen kyllä justiinsa, mikä saa kyllä tipaa linssin joka kerta, että tää menee niin monella eri tavalla tunteisiin, että kun tää elokuva kertoo niin hienon tarinan niin kuin erilaisista kaunista ihmisistä ja sitten myöskin elokuvien 7 uhrilampaa -tyyli, niin täällä myös mennään sinne todella mädäntyneelle puolelle. Ja sitten tää on sitten niitä elokuvia myöskin, että on kiva nähdä myöskin sitten eri tavoin, miten paha saa palkkansa, mutta sitten todellakin tää hyvä puolikin olisi ansainnut totta kai paljon parempaa onnea ja tunnustusta ja niin poispäin. Että en halua tietenkään liikoja spoilata, mutta itselle tämä on niinku yksi niinku tunnerikkaimpia elokuvia ja todellakin Kingin paras elokuva. Ja siellä 7 meillä on elokuva. Tai oikeastaan elokuvia, sillä joo, mä laitan tälle siellä nämä kaikki 4 Toxic Avenger -elokuvaa, että koittakaa kestää. Että
ykkönen on ehdottomasti se paras elokuva ja minulla on voimakas tunneside siihen elokuvaan, että näin sen ihan liian nuorena sen kyseisen elokuvan ja sitten myöhemmin näin nämä jatko-osat ja nelonen tulee mulla niinku kakkossijalle ja sitten jaetulle kolmossijalle tulee sitten tämä kakkonen ja kolmonen ja ymmärrän totta kai, että ykkösen jälkeen tai nelosen jälkeen nämä kakkonen ja kolmonen voivat tuntua vähän sen heikommilta esityksiltä, mutta tässä vuosien varrella nämä ovat niinku kasvaneet minulle, että minä olen saanut näistäkin niinku enemmän hupia irti ja nämä, muistaakseni alun perin tämä kakkonen ja kolmonen, ne piti olla vaan niinku yksi elokuva, mutta tulikin sitten aika paljon matskua, niin ne sitten pistettiin kahteen, niin sitä voi sanoa kyllä, että joo, että oliko tarpeeksi matskua kahteen elokuvaan ja olisiko pitänyt laittaa vaan 9. No, minä olen itse iloinen, että meillä on näin paljon Toxic Avengeria ja mä itse asiassa odotan aika innolla tuota tulevaa uusita versiota, että mulla on kumminkin näitä tiettyjä lemparielokuvia, mitkä ovat uusinta versioita, niin mä koitan olla mahdollisimman avomielinen näille elokuville, että yleisesti remakeit on perseestä, mutta totta kai niitä hyviä poikkeuksia on ja toivottavasti uusi tuleva on myöskin hyvä ja antaa sitä, mitä Troma-fanit haluaa. Ja ui, kutossijalla meillä on Ruby! Ja juu, en ole varmasti ainut, joka on harrastanut Findiesplatteria, jolla päätteistä on lempileffojen listalla. Ja Braindead on myöskin melkein top 20 kamaa, mutta ei ihan pääse. Että päätteistä on niinku eri tavoin justiinsa vaan kasvanut minun vuosien varrella. Ja juu, tämäkin on niitä elokuvia, että tuli nähtyä ihan liian nuorena. Ja tää oli silloin niinku ihan uskomaton kokemus, kuten myöskin Toxic Avengerikin. Voi sanoa, että tää on ensimmäisiä sellaisia niinku elokuvia, joka oikeasti alkoi muokkaamaan minua ihmisenä, että mihin suuntaan aloin niin kuin kehittymään niin kuin koulun ja harrastusten puolesta ja niin poispäin. Ja joo, tämä kuvamateriaali tekee aika hyvin selväksi, että joo, että lopulta minusta tuli tämmöinen tehostemaskeera, joka tekee myöskin erilaisia gore-kautta praktikaalitehosteita, mutta se oli oikeasti toi päätteesti, kun näki, ja silloin sai tietää, että Peter Jackson yksin teki lähes kaikki noi tehosteet, niin silloin innostui myöskin katsomaan enemmän muita tämmöisiä elokuvia, mitkä on lainausmerkeissä yksin tehty, että kun päätteesti oli nähnyt ja sitten myöhemmin tuli niin kuin löysi nämä niin kuin erilaiset Findie-elokuvat, niin aloin sitten katsomaan näitä erilaisia Findie-splattereita, Findie-toimintaa, Findie-kauhua ja tollasta noin. Ja sitten enemmän ja enemmän tuo suunta kutsui minua ja sitten aloin itsekin tekemään omia Findie-juttuja olemaan erilaisissa jutuissa mukana. Ja niin kuin long story short, niin tässä nyt ollaan, että päätteistä oli yksi semmoisia niin kuin avaintekijöitä, että minäkin haluan tehdä jotain tuommoista. Tämä on aivan mahtava B-elokuva ja ylipäätänsä hyvin uniikki tapaus. Ja tämä sitten niin kuin johdatti sitten enemmän niin kuin tutustumaan samankaltaisiin ihmisiin ja tässä nyt ollaan. Ja sitten päästään top 5 ja 5. sijalla meillä on Ruby! Sergio Leonen mestariteos Hyvät, pahat ja rumat. Ja mitä tästä elokuvasta nyt voisi sanoa, mitä ei olisi sanottu miljoona kertaa, että maailman paras länkkäri ja niin poispäin. Ja luultavammin myöskin Clint Eastwoodin paras elokuva. Ja helposti moni muistaa, että tää on niinku Clintin hahmon tarina, mutta tää on oikeasti tämän ruman hahmon tarina. Ja se on just se oikea kulma kyllä justiinsa kertoo tää tarina ja mä tykkään tästä rumahahmosta niinku tosi paljon. Tääkin on yksi mun niinku näitä elokuvahistorian niinku lempihahmoja ja se on niinku, tarkoitan sillä parhaamman mahdollisen tavalla, että se on oikeesti hyvä, että Clintti on enemmän niinku sivuhahmo tässä elokuvassa ja tää on myöskin semmonen niinku hyvin mieleenpainuva elokuvakokemus, kun mä muistan aikoinaan, kun mun isoisän kanssa niin katsottiin yhdessä tämä elokuva ja hänellä oli välillä aikamoista kritiikkiä elokuvista ja varsinkin NS-nykyelokuvista siihen aikaan. Ja, mutta sen mä muistan, kun mä katsoin yhdessä tämän vaarin kanssa, niin tämä teki todella ison vaikutuksen ja se oli niitä niin kun, hyvässä mielessä niitä harvoja elokuvia, mitä vaari sitten niin kun, hehkutti. Ja mä aloin näkemään ne pointit, mitä hän näki ja sitten tää oli myöskin niitä elokuvia, mikä sai sitten minut vielä enemmän innostumaan elokuvista. Tämä ja King Kong oli myös yksi niistä ja valitettavasti King Kong ei ihan päässyt tälle listalle, mutta melkein. Rakastan myös sitä elokuvaa. Ja siellä 4 meillä on Ruby!
Tommy Wise on the Room on minun lemppari roska-elokuva ja minä rakastan tätä elokuvaa ylin kaiken. Olen nähnyt tämän ihan liian monta kertaa ja ollut myös useassa festivaalinäytöksessä ja ne on ollut aina ihan törkeä hienoja kokemuksia. Ja tämmöistä niinku, ennen tätä elokuvaa suuri osa B-elokuvista, mitä mä näin, niin ne oli enemmän semmoisia niinku hauskoja toiminta, splatter-elokuvia ja noin poispäin, kuten esimerkiksi Päätteis, Toxic Avenger ja noin poispäin, niin tämmöiseltä niinku draama-osastolta näin ilkeästi sanottuna näin kovaa ryssimistä en ollut ikinä nähnyt, että tää oli silloin niinku se erikoisin tapaus, mitä on nähnyt, ja tää on sitten muodostunut niinku vääristä syistä sitten viihdyttävimmäksi elokuva. Yksi viihdyttävimpiä elokuvia ikinä. Ja ne ihmiset, jotka on myös nähnyt tämän elokuvan, niin tietää, mitä mä tarkoitan. Mutta ymmärrän myöskin, että jos tää ei uppoa, että ei ole ihan täysin jokaisen kupponen teetä, mutta tää on justiinsa se, niin kuin taas kerran, että hyvissä elokuvissakin, että kun ne oikeat ihmiset oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin tätä voi sanoa myöskin näiden niin kuin onnistuneiden huonojen elokuvien kohdalla myöskin ihan samaa juttua. Että tämä on jotenkin niin uskomaton kokonaisuus, että miten tämä on, miten tämä on edes syntynyt. Että katsokaa tämä elokuva, suosittelen, jos tykkää erilaista roska-elokuvista ja ja totta kai tämän elokuvan teosta on myös tehty elokuva. Kyseessä on Disaster Artist, James Francon ohjaus, ja hän esittää myöskin pääosaa. Ihan ok leffa, mutta suosittelen mieluummin lukemaan samannimisen kirjan Disaster Artist. Että se on parempi ja ai. Ei voi muuta lopuksi sanoa muuta kuin oh hi Mark. Ja kolmossialla meillä on Paul Verhoevenin Robocop, ja tää oli kyllä semmonen kokemus silloin ekaa kerran, kun näki, että tää oli niinku ihan törkeen siisti leffa, ei ollut nähnyt mitään vastaavanlaista. No pentuna tääkin tuli katsottua, mutta sitten totta kai tää loppu showdown, missä tää Toxic Waste kohtaus, no se oli sitten semmonen, liian jännä, ja Robocop sitten sai minut hetkeksi niinku pois näiden toiminta-elokuvien parista, että pelkäs sitten, että minä en halua enää hetken nähdä mitään vastaavanlaista. Ja sitten totta kai vuosien päästä, kun näki tämän uudestaan, niin se oli vaan, että ai että, kun tää on hyvä leffa. Ja se, mitä nuorena tästä niinku sai irti, niin tai niinku tykkäs nuorena taas kerran niinku eri syistä. Ja silloin tää oli hyvä. Nyt tää on niinku mestariteos, ja tästä saa niinku aikuisiällä niinku vaan erilaisia juttuja irti ja paljon enemmän. Että tää eksistentiaalinen näkökulma on se justiinsa, mistä minä tykkään niinku tosi paljon. Tämä justiinsa, että kone muistaa tai niinku tiedostaa, että hän on ollut ihminen ja niin poispäin. Että joo, no taas kerran, että mitä tästä elokuvasta nyt voisi sanoa, että mitä ei ole sanottu niinku 1000 kertaa, että tässä on niin kaikki palaset paikallaan, että tämä itse elokuvan tekeminen oli kuulemma ihan täyttä helvettiä ja moni meinasi lopettaa elokuvien tekemisen niin kuin tämän valmistuttua, mutta onneksi eivät lopettaneet. Tuli mestariteos ja tämän jälkeen Paul Verhoeven teki vielä monta hyvää elokuvaa. Ja loppu meillä häämöttää ja kakkossijalla meillä on John Carpenter kuuluu myös lempiohjaajiin, ja tämä on hänen paras elokuva, ja joo, unohin tuossa äsken sanoa, että totta kai myöskin Paul Verhoeven kuuluu lempiohjaajia. Tämä Thing on siitä kyllä niin jännä tapaus, että oikeasti ihmetyttää se, että tämä aikanaan haukuttiin ja tämä floppasi niin rajusti, että juu, tiedän totta kai nämä tarinat, että ei ollut vielä maailma silloin valmis tämmöiseen Gore-festiin, ja sitten ET vaikutti lipputuloissa ja niin edelleen, bla bla bla. Se on vaan lähinnä niin iso sääli, että kun tämmöisen niinku tieteiselokuvista ja kauhuelokuvista niin yksi parhaimpia, niin sillä kesti loppupeleissä ihan liian kauan niin löytää se yleisö ja arvostus, ja se on varmasti ollut Carpenter riekaleena, kun muistaakseni hän tuohon aikaankin ajatteli, että tämä on hänen paras työ, ja sitten ei saa niin kuin sitä ansaittua rakkautta juuri mistään. Mutta joo, tosiaan tämä on niin kuin herra jeestas, että tämä on hyvä elokuva. Että tämänkin, muistaakseni Amiksessa näin tämän ekana, ja silloin kun mä näin tämän, niin mä lainasin sitten
tätä leffaa sitten ihan joka tyypille, että katsottaa ja katsottaa. Ja mä muistan, että mun entinen kämppis, niin se nauroi tämän leffan ajaa, että tyhmiä nukkeja. Mä olin, että ei, älä tee tätä mulle. Mutta joo, tästä on niin paljon hyviä muistoja tästä elokuvasta, ja totta kai tämäkin on ollut ihan suunnaton inspiraation lähde myöskin tämä elokuva. Ja niin kuin, mitä tästä nyt taas voisi sanoa? Mitä tässä 1000 kertaa sanottu ja taas niin kuin toista itteeni? Helvetin upea elokuva. Praktikaali tehoste tietenkin varastaa shown ja niin edelleen. Ja 2011 vuoden prequel-elokuva, niin... Ja minun kaikkien aikojen lempielokuvani on... David Cronenbergin Kärpänen, ja David Cronenberg on myös mun lempiohjaaja. Hänen muut elokuvat ei ihan pääse tälle listalle, ja totta kai sitä haluaa pistää tämän listan vähän niin kuin monipuolisena ja niin edelleen, bla bla bla. Mutta joo, niin Kärpänen, se on elokuva, missä on niin kuin aika lailla kaikki, mitä mä rakastan. Että hyvät hahmot, hyvät tehosteet ja niin poispäin. Ja sitten nämä tietynlaiset asetelmat justiinsa, että kun tämä tyypillinen kolmiodraama yleensä, kun on elokuvissa, niin tämmöinen kolmiodraama yleensä laitetaan jollekin nuorille tyypeille. Ja se, että laitetaan tämmönen niin kuin nelikymppisten niin kuin työssäkäyvien aikuisten kolmiodraama, vielä tämmönen kaunotar ja hirviö asetelma, niin se on yksinkertaista, mutta samalla toimii nerokkaasti. Kun se on kuitenkin nämä hahmojen kehitykset on sitten niin paljon erilaiset, että tämä niin sanottu pääpahis, minkälaisen suunnan se ottaa, meidän tämä pääosa Jeff Goldblum, tämä professori, minkälaisen suunnan se ottaa, ja miten varsinkin tämä hänen tämä hirviömäinen kehitys, kun hän alkaa puuttumaan pikkuhiljaa ihmiskärpäiseksi, uudenlaiseksi elämänmuodoksi, mitä ei ole koskaan ollut, miten se vaikuttaa ympärillä oleviin ihmisiin. Näitä ihmisiä ei ole paljon, mutta se on myöskin, että miten hän itse katsoo aluksi, että mihin suuntaan hän olisi itse menossa ja tiedostaa sen, mutta ottaa itsekin omassa kehityksessään, ei pelkästään fyysisesti, vaan pääkopan sisällä myöskin niin yllättävää suuntaa. Ja tässä on myös yksi mieleenpainuvimpia lauseita, että jokainen soluni on kaaoksessa. Niin jotenkin se menee aina iho alle. Tässä on moni asia, mikä menee iho alle, ja tämäkin tuli katsottua ihan liian nuorena, että tämä oli varmaan se pääsyy, että minkä takia en koskenut kauhuelokuviin lapsena. Että joo, Aliensista näin palasia, mutta kyllä lapsena, kun katsoin kokonaan tämän Kärpäsen, niin tämä aiheutti semmoisia traumoja. Mä en nukkunut seuraavana yönä yhtään, ja sitten tulee mummu herättämään sitten niin kouluun. Mä muistan tämän aamun niin selkeästi, että moi, nukuitkos hyvin nyt kouluun? Mä sitten, joo, en nukkunut yhtään, ja mua pelotti ihan sikana. Ja nyt tää on mun lempielokuva. Ai että, ihanaa. Juu, siis luonnollisesti tää on semmonen elokuva, mistä mä voisin puhua niinku tuntikausia justiinsa, että Gina Davis, Jeff Goldblum ja kaikkien niinku nämä roolisuoritukset, niin Chris Wallacein tehosteet, David Cronenbergin ohjaus, Howard Shorein musiikit ja eksistentiaalinen näkökulma ja niin poispäin. Ja ai että, siis sanat ei riitä niinku tän elokuvan ylistyksessä. Tässäkin on totta kai omat pienet ongelmansa, jotka tiedostan, mutta se ei kokonaisuutta haittaa, että tämä on niinku minulle täydellinen elokuva. Että juu, sellainen lista, että siinä oli top 20 minun lempielokuvat, ja laittakaa toki kommenttikenttään kommenttia, että mitä mieltä olette näistä elokuvista, ja oliko näistä joku myös teidän lempielokuvia ja niin poispäin, niin nähdään seuraavan videon parissa. Minä kiitän ja kumarran, moi!